Tulos katkaisi 9 ottelun tappioputkensa viime torstaina kaatamalla jatkoajalla HPK Rinkelimäellä niukasti 1-0. Espoolaisten edellinen 3 pisteen voitto on yli kuukauden takaa. 22. tammikuuta kaatui TPS kotiyleisön edessä. Lauantaina Ässiä vastaan Äijänsuolla maaleita jäänyt Lukko lähtee maanantai-iltaan 3 tappion putkessa. Kokenut tsekkisentteri Josef Straka palaa raumalaisten kakkosen keskelle reilun kuukauden sairauslomalta. Joukkueiden edellisessä keskinäisessä tammikuun lopussa Bluesin Tommi Huhtala teloi lukkopakki Tommi Kovasen pitkälle sairauslomalle. Maanantai-illassa käy heti alkumetreillä selväksi, että raumalaiset eivät katso tänään hyvällä Huhtalan taklauksia. Matt Generals tuo viestin perille ja lähtee tästä tempusta 2 minuutin istunnolle 3,5 minuutin pelin jälkeen. Bluesin avausmaali on todella lähellä reilun 10 minuutin kohdalla, kun Tomi Sallinen vie kaksin kamppailutilanteensa Matt Generalsta vähintään lukemin 6-0. Sallinen malttaa viedä jo Petri Vehasenkin ulos tilanteesta, mutta viimeinen silaus jää puuttumaan. Sihti on hukassa ja kiekko kolisee sivun rautoihin, vaikka tyhjää maalia olisi tarjolla riittävästi. Ensimmäinen 20 on Espoossa maaliton. Reilun 12 minuutin kohdalla Lukko pääsee rakentamaan ylivoimalla, mutta paras paikka avautuu Bluesille, kun Eetu Pöysti pääsee karkaamaan läpiajoon. Pöysti vetää kiikkakirjastaan harhautuksen, mutta Petri Vehanen on hyvin kartalla ja pystyy venymään hienoon torjuntaan. 0-0 taululla Espoossa ensimmäisen erän jälkeen. Toisen erän ensimmäisellä vitosella Bluesin Eetu Pöysti istuu kakkosen ryntäyksestä. Lukko ylivoima on jälleen lepsoa ja Blues iskee vahvasti alivoimaisena. Mark Lee petaa tontin Kristian Kuuselalle, mutta Petri Vehanen liukuu kylkimyyryä komeaan torjuntaan. Raumalaisten ylivoimapelaaminen aiheuttaisi harmaata hiuksia Risto Duffalle, jos niitä olisi hieman enemmän. Lukko iskee lopulta ottelun avausmaalin kellojen näyttäessä aikaa 31.32. Kakkoskenttä hyökkää rintamassa. Janne Keränen pyörähtää Henri Laurilan nenän edestä ja Jerry Ahtolan tarjoulu napsahtaa lapaan. Kiekko reppuun ja Lukko johtaa 1-0. Keräselle tästä kauden 11 osuma ja se sivuaa 25-vuotiaan hyökkäjän yhden kauden maaliennätystä. Ahtolan lisäksi kuukauden sairaslomalta kehiin palaneelle Josef Strakalle syöttömerkintä. Blues kuittaa tasoihin illan toisella ylivoimalla. Juhani Jasu katselee boksista, kun Arto Laatikaisen kutikin poilee Tommi Huhtalalle, joka saa tällätä tyhjään rysään 1-1 tasoituksen. 25-vuotiaalle toisen polven liigakiekkoilijalle kauden 19 maali ja kasassa nyt 29 tehopistettä, joka on samalla Huhtalan uusi yhden kauden pisteennätys. Arto Laatikainen ja Kristian Kuusela napsivat syöttömerkinnät ylivoimat tasoitukseen. Näistä numeroista myös toiselle erätauolle. Blues saa yllättävän avopaikan kolmannen erän ensimmäisellä vitosella, kun Roikku Schneppi vapauttaa keskialueella kyttäilevän Ilmari Pitkäsen. 22-vuotiaalla hyökkäjällä on aikaa miettiä, miten Petri Vehasen yllättää. Ratkaisu on napakka rannalaukaus, mutta tulos ei tällä kertaa kanna numeroiden muodossa maalitilastoihin. 1-1 pätee tämänkin jälkeen. Tomi Stålhammarin kakkonen ja heti perään joukkuerangaistus väärästä vaihdosta tarjoavat Lukolle kahden miehen ylivoimaa ja se Rauman pojille kelpaa. Justin Acevedo pyörittää keskeltä tarjoilu Milan Jurzinalle, joka kumauttaa Lukon vastustamattomasti 2-1 johtoon. Kellot pysähtyvät aikaan 47-17, kun jämäkkä yli 190-senttinen slovakkipakki iskee kauden neljännen häkkinsä. Syöttöpisteen myötä Acevedolla kasassa 53 tehopistettä ja sillä irtoaa liigan pistepörssin kakkossia Juha-Pekka Haatajan jälkeen. Lukko tarraa tiukasti kiinni arvokkaaseen pistepottiin reilun 51 minuutin kohdalla. Jarkko Kauvosaari heittää tarjoulun B-pisteen ympyrään ja Milan Jurzina kumauttaa raumalaiset etukulmasta 3-1 johtoon. 430 NHL-ottelua urallaan pelannut pakki viettää lyhyen liigauransa toista kahden maalin iltaa. NHL-urallaan Jurzinan maalisaldo näyttää 22 osumaa, nyt SM-liigassa kasassa 5. Tämä livahtaa hieman helpokosti Blues-vahti Juuso Riiksmanille. Blues hakee lopussa kavennuksia ilman maalivahtia, mutta Kristian Kuuselan raudoissa kilisevää kutia lähemmäs sinipaita eivät tänään pääse. Lukko voittaa neljännen kerran Bluesin tällä kaudella ja nousee Helsingin IFK:n ohi liigan 8. sijalle. Espoolaisten oljenkorret alkavat käydä vähiin pudotuspelipaikkaa ajatellen. Loppunumerot kirjataan tänään lopulta raumalaisille 4-1, kun Teemu Nurmi sinetöi viimeisen tyhjiin 36 sekuntia ennen loppusummeria. Nurmelle kauden 17. maali, ja tämä jää siis illan viimeiseksi.